Tervetuloa anonyymien sarkastikkojen kokoontumiseen. Täällä on tuttujen lisäksi myös yksi uusi kävijä paikalla. Meillä ei onneksi tarvitse jännittää. Ensimmäisellä tapaamisella ei tarvitse itseään esitellä, jos ei siltä tunnu. Tässä tukiryhmässä yritämme tukea toisiamme elämässä, jota elämme, lankeamatta sarkastisuuteen. Haluaisiko joku tutumista aloittaa tänään? Hei kaikki, mä olen Samma, mä olen sarkastikko. Nyt olen ollut 3 kuukautta olematta sarkastinen. Hei Samma. Ollaan kotona tehty remonttia. Musta tuntuu, että mun kumppani yrittää paikoitella parhaansa siinä, että pystyisi jotenkin sapotoimaan remontin edistymisen. Eteisessä on nyt ollut 3 viikkoa seinää vasten lepäämässä tällaisia kipsistä tehtyjä välilevyjä. Ne murtuu tosi herkästi, niin niitä ei voi oikein siirrellä. Niin sitä tässä nyt olen koittanut kovasti miettiä, että se oli tosi järkevää ostaa nämä välilevyt kuukautta etukäteen. Että nyt niiden kanssa joutuu aina jotenkin tasapainottelemaan, ettei ne välilevyt nyt sitten suuttuisi siitä, kun haluaisi niitä siirrellä. Oli järkevää ostaa alennuksesta, säästettiin kokonaiset 30 €. Että yritä siinä nyt sitten säästää kumppaneesi sarkastisilta viilloilta. Kuka haluaisi seuraavaksi jakaa jonkin mietteen tai tapahtuman edellisiltä viikoilta? No, jos minä sitten seuraavaksi. Elikkä minä olen Naava ja olen ollut nyt 4 kuukautta olematta sarkastinen. Hei Naava. Mä olen sitten pienessä firmassa töissä ja nyt ollaan sitten pidetty kokouksia, että millähän saadaan firma pysymään kannattavana. Kaikkihan tietenkin tuo näihin kokouksiin ne kaikkein kirkkaimmat ideansa. Mutta ei siinä mitään. Mä olen yrittänyt ehdottaa jotain ihan oikeitakin ratkaisuja näihin ja ehdotinkin, että yritettäisiin miettiä asiakkaiden aiempia kertoja ja sitä kautta räätälöidä heille parempia ratkaisuja. Ja kyllä näille ideoille sitten myös nyökytellään, että joo, hyvä idea, mutta enemmän niin kuin sillä tavalla, että kiitos kun osallistuit. Seuraavalla viikolla kuulet, kun oma pomo tulee kertomaan tätä uutta ideaa. Eli kertoo tämän mun idean omanaan. Ja siinä sitten nyökkäilet ja oot, että ihan kun olisin jossain uuden äärellä tässä näin, että kiva idea, ihan kuin itse keksit. Siis mihin ihmeeseen tuo muotoilu nyt lähti? Tämä ohjelma tekee taas jotain ihan omiaan. Vanhemmat kävijät täällä kokouksessa tunteekin jo mun siskoa, josta tälläkin kertaa haluaisin puhua. Niin tosiaan mä Lehti on nyt ollut 6 kuukautta olematta sarkastinen. Hei Lehti. Oli viime viikolla hänen luonaan vierailemassa ja syömisen jälkeen halusi tiskata astiat. Hänhän on sillä lailla ympäristötietoinen ja käyttää biohajoavaa tiskiainetta ja näin. Mikäs siinä, sehän on hyvä. Mutta hänellä on niin kauhean tärkeää seistä siinä vieressä ja laskea, montako tippaa mä laitan sitä tiskiainetta. Se on tosi hienoa kuunnella tällaista saarnaamista sellaiselta ihmiseltä, jolle vielä 3 vuotta sitten oli pakollinen henkireikä päästä joka vuosi 6 viikoksi Sri Lankalle surffaamaan. Vaatii vahvuutta olla olematta sarkastinen tällaisissa tilanteissa. No, mitenkäs meidän uusi kokoustaja? Olisitko sä halunnut sanoa jotakin? No siis, mä olen Ruska. Hei Ruska. Mä oon tässä viime aikoina vähän herännyt sellaiseen fiilikseen, että mun kaveripiirissä käytetään kauheasti sarkasmia just sellaisessa defensiivisessä mielessä. Sen sijaan, että jotain aiheita nostettaisiin keskusteluun, niin asioita siivotaan jotenkin syrjään just sarkasmin keinoin. Se, mitä mä tässä pelkään, että tämä sarkasmi tässä vaiheessa tulee luomaan isompia railoja meidän väliin sitten tulevaisuudessa. Jotenkin mä ajattelin, että tästä ryhmästä voisi saada vertaistukea ja ymmärrystä. Tästä ryhmästä on ehdottomasti hyötyä sulle. Täällä ollaan nimenomaan huomattu, että sarkastisuudesta pitää pysytellä loitolla kaikissa elämäntilanteissa. Jopa siis ihan niin pitkälle, ettei tukeudu sarkasmiin edes omassa sisäisessä monologissaan. Saisinkohan mä jatkaa? Koska siis mun pitäytymistä sarkastisuudesta testattiin viime viikolla kyllä oikein urakalla. Mun täti soitti mulle
Ja tapansa mukaan käänsi aihe erittäin huomautta taas hänen tuleviin konsertteihinsa. Jälleen kerran. Hän siis laulaa tällaisessa a cappella-ryhmässä. Ja aina haluaisi kovasti, että me tultaisiin niihin konsertteihin. Mä aina koitan sitä rohkaista, sanoa, että se on tosi hienoa, että ihan kaikki äänet teette suulla. Eihän sitä mielekkääseen konserttiin kukaan tietenkään mitään instrumentteja kai. Siis tämän tekstin käsittelyohjelman kanssa. Minäpä tein sillä lailla, että etukäteen voi laittaa haluamansa rajaukset ja luetteloasetukset. Mutta heti kun painaa spacea tai enteriä, niin ne asetukset lentää heti mäkeen. Tämä on oikein hyvä tapa toimia. Sen sijaan, että tämä tekisi asiat sen perusteella, miten mä olen painanut näitä saatanan nappeja. Sitten on tietenkin nämä itsepalvelukassat. Ja mitä oppositio tekee? Pitäisikään se stemman mennä skada pipappa duu vai sitten pupa papapappa duu? Joo, se on just näin, että täällä kaupassa on kiva käydä sillä, että joutuu itse duuniin sen sijaan, että kauppa palkkaisi jonkun tänne hoitaa tämänkin tehtävän. Ei sillä ole väliä, mitä me sanomme, vaan sillä, mitä te sanotte. Ja sitten Helena voisi vetää soolo vai Simeo. Tehdään vaikka sillä lailla, että kun tallennan eri muotoon... Ei, kun kaikki vetää koko ajan sitä vitun skada pappa Tiesitkö, että muovin ostamisen välttämisellä saa oikeastaan aika vähän aikaan, kun niin pieni osa siitä lopulta päätyy kierrätykseen? No eihän se meidän syytä ole. Että tavallaan se on kaikkien soolo. Olisiko siitä jotain hyötyä, että laittaisit oman pään omaan perseeseen? Tonin tiedosto tyhjenee kokonaan. Vai onko niin, että luuta ei saa kompostoida? Duppiduu. Tämä teidän kuukausien tauko sarkastisuudesta näyttäisi hienosti kantaneen hedelmää. Se meni hyvin. Ensi viikolla taas. Ymmärtää sarkasmia.